Tervetuloa mun Airbnb-asuntoon. Tää video on tehty yhteistyössä T2H:n kanssa ja Veke on sitä ottanut kalustuksessa. Ei muuta kuin mennään kattoo ostoksia ja sen jälkeen esitellään koko asunto ja lisäksi mitä tää on tuottanut mulle. Viime jaksossa me käsiteltiin, mitä kaikkea pitää tietää, kun ostaa tämmöistä asuntoa, ja tässä jaksossa meidän on tarkoitus tehdä tästä asunnosta sitten ihan koti. Ja ei mikä tahansa koti, vaan ihan Airbnb-asunto. Aloitetaan päivä sillä, että mä menin hakemaan avaimia tähän kyseiseen kämppään. Eli oli semmoinen avaintiluovutusseremonia, jossa tarjottiin kahvia ja sitten ihan tuommoista Dallas-pullaa oli muuten hyvää. Ja siellä ennen kuin sai avaimet, varmistettiin, että mä oon maksanut kaikki erät niin tästä asunnosta kuin parkkipaikasta. Ja sen jälkeen kun todettiin, että kaikki on maksettu, niin mä sain sitten 5 kappaletta avaimia, kuittasin nimen paperiin ja sen jälkeen siinä muistutettiin sitten, että olet jo saanut asukaskirjeen, jossa on kaikki nettiin liittyvät ja tähän asuntoon liittyvät asiat. Sekä sitten muistutettiin vielä siitä, että mulla on nyt niin kuin 2 kuukautta aikaa maksaa varainsiirtovero, joka on näissä tämmöisissä kohteissa on sitten 2% siitä velattomasta myyntihinnasta. Mutta siihen on vielä aikaa. Nyt ruvetaan tekemään rahaa tällä asunnolla. Ja tosissaan tässä on yhteistyössä Veke, niiltä sitten heidän kanssa suunniteltiin, mitkä on tänne hyvät kalusteet. Täytyy kyllä vähän sanoa, että hiukan jännittää. Mä en ole ikinä sanonut tämmöistä akustiikkalevyä seinään. Ja kerta se on ensimmäinenkin ja ruvetaan sahaamaan. Nyt otetaan pikku akustinen koe. Tää kämpässä tällä hetkellä ei ole juuri mitään muuta kuin mun vähän romuja ja sekä nämä akustiikkalevyt tällä hetkellä tässä lattialla vielä paketeissa. Mä nyt laitan iPhoneen lukemaan pikku tekstinpätkän noin ikään ja sen jälkeen luen tämän myöskin itse ääneen ja katsotaan sitten miten se ääni muuttuu. Ostin elämäni ensimmäisen sijoitusasunnon T2H:lta. Tässä on 21,54 ja 7 neliötä vasitettu parveke. Tänään teen tästä Airbnb-asunnon. Ostin elämäni ensimmäisen sijoitusasunnon T2H:lta. Tässä on 21,54 ja 7 neliötä vasitettu parveke. Ja tänään teen tästä Airbnb-asunnon. Nyt pitäisi tulla Veken kalusteet toivottavasti tuolta ja postikuljetuksella. Ja se oli mulle yllätys, kun mä ne tilasin Vekeltä, että ne vissiin kantaa ihan sisälle ne. Katsotaan. Tätä mä oon ehkä näistä odottanut kaikkein eniten, että vähän mietin, että raskiiko ostaa niin vähän siistimpää nahkasta sohvaa, mutta sitten kun mä luin sieltä Veke-kalusten myynnin sieltä sivulta, sitä justiinsa, että helposti niin pidettävä puhtaana ja liiat irtoa ja kaikki tommoset, niin se on kuitenkin Airbnb-kämpässä niin suhteellisen hyödyllinen ominaisuus, että sulla on huonekalut silleen, että ne on helppo pitää puhtaana, niin sen takia mä pyrin mahdollisimman paljon puupintaa ja tuommoista luonnollista ottaa tänne, että niissä ei ensinnäkään näkyisi se lika niin herkästi, että jos se ei tule pikku naarmu tai tommonen, niin nahkasohva. Ei oo kotonakaan nahkasohvaa, niin täällä on. Ui vitsi. On hyvä. Tosiaan täällä on T2 tarjoaa näille kaikille, ketä tähän on muuttamassa, niin saa sitten toi kaikki pakkausjätteet, pahvit ja tommoset heitettyä sitten tohon erikseen
tommoselle lavalle, niin se on ihan hyvä etu siinä vaiheessa, jos sä muutat heti, koska muutenhan täältä olisi kaikki sitten kuljettamassa pakkausetettä ja pahveja sitten jonnekin ties minne. Nyt saadaan kohdennetusti kerralla sitten vietyä tosta näitä. No niin, sit ruvetaan virittelemään tänne nettiä, että saadaan sitten tänne älylukotkin paikalleen. Sitten semmonen vinkki teille rakkaille seuraajille siellä, että kun näissä uusissa asunnoissa, kuten tässäkin, T2H on tuonut tänne Elisan valokuidu ja valokuituboksi ja kaapeli TV sitä kautta, niin kun käy vaan Elisan liikkeessä aktivoimassa, niin silloin tänne saa 10 megasen netin. Eli nyt kun kytketään tää tänne kiinni, näin ikään, niin nyt meillä on täällä 10/10 Elisan netti. Mutta kuitenkin se 10/10 on aika hidas, niin mä otin sitten pienen lisähinnalla 150 megasen netin tänne, niin se tuli maksaa noin 10 verran kuukaudessa. Mutta sitten taas jos mietitte, että otatte johonkin kohteeseen, jossa ei ole valmiiksi taloyhtiön maksamaa sitä perusnopeutta, niin silloin te joudutte maksaa niin sanotusti täyden hinnan, niin näissä uusissa kämpissä hyötyy myöskin sit siitä. Mutta tosissaan me tarvitaan langaton nettiä, että me saadaan toi meidän ovilukko toimimaan. Ja sen jälkeen, kun oltiin saatu avaimet, niin välittömästi tultiin tänne sisälle, koska meillä tuli Suomen parvekekaihdin asentamaan sitten tänne parvekekaihtimet. Ja nyt ennen kuin se koko keskustelukenttä täytyy sieltä kommenteista paljon tommoset maksaa, niin tommoset parvekekaihtimet kautta aurinkosuojat maksaa tämmöisessä kohteessa noin tonnin luokkaa. Noin. Et kysykää tuossa, me laitetaan tuohon videokuvaukseen kaverifirmasta linkki, että voitte käydä sieltä sitä kysymässä ihan suoraan, mutta tosissaan kun tämmöiseen uuteen taloon tulee useampaa kerralla, niin sit se on huomattavasti halvempaa ja sit siihen vaikuttaa kuinka monta lasia tälleen siinä on. Siitä tuli törkeä siisti. Kiitoksia. Ei kestä, ilo on mun puolella. Sitten ihmetellään, että kuinka moni naapuri ottaa myöskin teihin yhteyttä sen jälkeen. Pidetään peukkuja. Kyllä tää erottuu aika Herättäisi paljon. mielenkiintoa. Joo, kyllä nää aika pitkälti se. Siinä on tyynypeittosettiä, pussilakanaa, mutommeltua ja päiväpeittoa ja sitten sinne tulee taustalle vielä tätä samaa, sitten isot tyynyt. Onneksi on pieni kämppä. Pääsee vähän halvemmalla. Mutta se on tästä tullut yllätyksenä, että kuinka paljon uppoo rahaa niin kuin ihan perustavaroihin. Nyt mä en puhu siitä, että kuinka paljon uppoo huonekaluihin. Nyt mä puhun ihan siitä, että kuinka paljon uppoo pyyhkeisiin, liinavaatteisiin, haarukat, veitset, lautaset, mukit. Niin se on mua yllättynyt. Tai kyllä mä tiesin, että niihin uppoo, mutta se, kuinka paljon, niin, mutta oppia eikä kaikki. Joo. Onhan tää vekeliike aika siisti. Täällä on niin montaa settiä sisustettu. Niin kuin mä joskus aikaisemmin jo tässä somessa sanonut, että tää on mun kallein YouTube-video tähän mennessä. Mä tilasin tosta nyt justiinsa kaikki kodikoneet, mikrovedenkeitin, kahvinkeitin, telkkari, TV, eline, kuivaava pesukone ja oliko siinä kaikki. Mut siitäkin äkkiä niinku 1200 futum vai 1300. Sen silleen tiedä, mutta taas toisaalta se ei pelaa joka pelkää. Sitten me nähdään myöhemmin, että kannattiko. Aika epätodellinen fiilis oikeesti, kun sitä on itse elänyt silloin nuoruudessa aika silleen, että ei meidän perheellä juurikaan ollut rahaa. Et mä oon itse vanhin lapsi ja sitä aina säästeltiin kaikessa mahdollisessa ja kotona aina jauhettiin sitä, että pitää säästää. Itse kun pääsi silloin 13 kesäisenä jo tienaa niinku rahaa, niin sit mä vaan käytiin, mä silloin sanonut mitään sukan varteen. Sehän oli vaan niinku ihan ylipäätäistä törsäämistä, kaikki mitä tuli, niin kaikki meni ja sit aina piti lainaa vanhemmilta taas rahaa ja sitten ne oli
ihan poskettomia korkoja multa pyysi, koska eihän niillä ollut rahaa ostaa nippanappa ruokaa silloin, että se mun työnarkomaania tai tommonen, että en mä nyt tiedä onko se työnarkomaania, mutta se, että mun on pakko tehdä aina kaikkia, mulla on monta projektia, niin se osittain liittyy siihen mun nuoruuden kokemuksiin, koska mä haluan, niinku, jos mulla on mahdollista tehdä töitä, niin mä teen kaikki, jotta mä pystyn tekemään töitä, jotta niinku, mun ei tarvitsisi kokea sitä samaa, mitä mä koin nuorempana, ja niin kauan kun se on mahdollista, niin vaan tekee. Ja jollain tavalla pelkää kaikkea, että siihen joutuu, niin sitten taas tämmönenkin silleen, että okei, saa nippanappa rahat kasaan ostaa tälle ensimmäisen sijoitusasunnon ja sitten laitetaan tää viimeisen päälle ja laitetaan tää poikimaan, jotta tää sitten tulevaisuudessa taas tuottaisi sitten, että joo, tämmönen pikku avautuminen tähän väliin. Mutta on niinku tosi ylpeä. Itsestään sitä hyvin harvoin pysähtyy elämässään ja miettii, että mihin sitä on päässyt. Ja se, että on tää tietyllä tavalla virstanpylväs, että kun tekee saa ensimmäisen sijoitusasunnon hommattua ja sen jälkeen nytkin tästä tehdään niin päin, että nyt tää on niinku, sisustetaan viimeisen päälle, laitetaan viimeisen päälle, että tää on niinku, tietyllä tavalla tää kämppä on niinku mun näköinen. Tää on semmonen, mitä mä haaveilen kämpästä ilman, että ketään pääsee siihen vaikuttaa. Että nyt sitten kun saadaan tää kalustettua tälleen, niin mä uskoisin, että tää menee sitten toivottavasti teitä siellä ihmisiä, ketä katsotte, niin kiinnostaa tulla kokeilemaan tämmöisessä niinku Airbnb:nä olemista ja sitten tietenkin miksei joku pidempiaikainen kisetti. Nyt laitetaan välissä pauselle. Käydään aluksi tästä eteisestä liikenteeseen. Tästä ovesta, mistä tultiin sisään, niin jalelukko ihan ehdoton ja varmaan T2:lta kun tilaatte asunnon, niin varmaan saatte sitten suoraan lukkotoimittajan asentamaan. Mä sitten otin samaa lukkotoimittajaa, ketä täällä oli, niin sai sitten lukkotiimi Tikkurilasta tuli laittaa mulle tähän jaleen, koska tää toimii täydellisesti Airbnb-kämpän kanssa. Kaikki avauskoodit ja numerot ja sarjat ja oikeudet tulla tänne asuntoon sisään, niin mun ei tarvitse mitään niitä säätää. Niin ehdoton iso suositus siihen, että mulla on kotonakin nykyään sit kaikissa on jale. Ja eteisessä tässä ei nyt hirveän kummosta. Tää on Pekeltä matto. Sitten ensimmäinen vieras laittoi mulle viestiä, että täällä on koko vartalo peili, niin mä käsin sitten hakee Bauhausista tähän peili, liimasin tuohon oveen kiinni. Ja sitten tänne naulakkoon ja sitten tämmösiä pikkusia ukkeleita, joihin sitten pystyy laittamaan takkeja. Ja sitten tommonen kevyt kenkäteline, koska sitten kun kenki on enemmän, ettei ne kaikki ole tässä. Ja muovimatto siinä alla tai tämmönen muovisuoja, ettei mene sitten lattiat ihan piloille. Sitten täällä tietenkin löytyy lattialämmitys, josta on saanut erityisesti talvella. Tuli paljon kiitoksia siitä. Täällä löytyy sitten erikseen vessalattialämmitys. Ja tuolta sitten löytyy sitten tonne muun tila. Ja vessa, ehkä yksi asia mitä mä tekisin muutoksi, niin tää lasiseinä on kohtuullisen haastava pitää puhtaana jokaisen vieraan välissä, mutta muutenhan täällä sitten päivitettiin pykälää parempaa suihkua, vaihdettiin kaivon kanssa, niin ei tarvitse hiuksia lataa koko ajan. Sitten tämmönen pikkujuttu, että vessapöntö kansi on hitaasti laskeutuva, ihan ehdoton, kun mua ainakin itse henkilökohtaisesti ärsyttää semmonen kolina. Ja sitten kuivaava pesukone, koska täällä on pidempiaikaisiakin vieraita. Mä en nykyään 9 yöksi vuokraa tätä enää ollenkaan. Ja sitten siihen tommonen kaappi ja teline, noi oli Ikeasta. Se oli aina, mitkä sai täsmäämään mittoja ja korkoja puolesta. Sitten kun mulle sanottiin, että pitää olla vähän naisellisuutta siellä ja vihreyttä, niin mä laitoin tännekin sitten kukkasia tai muovi tämmösiä juttuja. Mutta perus vähän siistimpi, kun vaihdoin totta kai nämä kaikki laatat, sitten otit suoraan T2:lta, niin valitsin kaikkialle, että tehosta seinälaatan. Se ei ollut, nyt tulee ihan hatusta, mutta se oli joku 100 pintaa se muutos, että sai kaikkia seiniä tänne, mun mielestä aika siistiä. Ja sitten ei kuusipaneeli, vaan tervaleppää. Ja sitten tietenkin toi suihku oli kans päivitys sit siihen. Mutta tää on niinku semmonen siisti vähän niinku peruskylppäriä, niinku siistimpi kokonaisuus. Ja sitten pistorasiaa ja ylimääräisiä pyyhekoukkuja.
Ja sitten tämä asia, mistä mä oon eniten ylpeä, niin tämä niin kokonaisuus. Eli tämä on pieni kämppä, mutta tosi harva vieras on edes arvonnut tämän neliöön oikein, kun mä oon huvikseni kysellyt, että kuinka paljon veikkaatte tässä kokoon. Niin ne neliöt ei ole se merkittävä osa, vaan se on se, että miten se saadaan niin kuin hyödynnettyä. Mullakin meni kuitenkin useampi tunti, jotta mä etin Vekeltäkin oikein kokoiset sitten sohvat, pöydät, jotta mä sain tämän kokonaisuuden toimimaan. Ja sitten tää rimapaneeli, mä haluaisin tänne jotain semmoista vau-efektiä, semmoista pientä luksusta. Niin tänne tuli sitten, mä kävin hakemaan Bauhausista tän rimaseinä, aika jäätävä kallista, olisiko se ollut joku 800 €. Mutta sitten taas yhdellä tämmöisellä kokonaisuudella, niin täällä on tosi hyvä akustiikka nyt. Täällä ei kaikuvia pintoja ole niin paljon. Ja sitten niin iso matto kuin mahdollista, koska se, että välillä sitä, vaikka raskaan työpäivän jälkeen itsekin tulee Airbnb-kämppiä välillä vuokrattua, niin sitten se, että pitäisi vaan päästä johonkin venyttelemään tai muuta vastaavaa, niin siinä on matto, jossa se onnistuu. Ja sitten se, että totta kai sohva edes oltava pikku pöytää, siinä pitää olla tilaa, saada hyvää asentamista, katsella telkkaria ja se, että sängystä pystyy katsoa telkkaria, niin se on aina semmoinen pikku bonus. Niin telkkari siinä 50-tuumainen isompaa ja mahtunut tuohon väliin. Ja sitten sähkärin mä kutsuin tekemään sen verran sähkötöitä. En tajunnut silloin suunnitelmavaiheessa, kun tätä asuntoa ostin, koska täällä sohvan takana on televisiopistoke. Ja sitten kun mä halusin tietenkin telkkarin tonne toiselle puolelle, että tähän sohva, niin olisi pitänyt siihen kutsua. Siinä olisi säästänyt muutama satasen, että olisi suoraan T2 pyytänyt sitten, että ne olisi laittanut tonne sit sähköä ja televisiopiuhan, niin jouduin maksamaan jälkikäteen sähkömiehelle oma moka, mutta lopputulos on sen väärti. Ja sitten sängyt pitää olla aina tip-top, koska yövytään tämmöisissä paikoissa, niin sitten ne kans Vekeltä sitten nimenomaan semmoiset sängyt, jotka on tarkoitettu niinku hotellikäyttöön, että ne kestää. Se isoin ero on siinä, että ne kestää vähän paremmin sen, että jos sängyn reunoilla istutaan, niin ne pysyy varemmin ryhdissä. Ja sitten itse keittiö. Tässäkin oli pikku metsästäminen, että löytyi tähän sitten siistit jakkarat ja pöytä, koska kahdelle semmoinen hyvin sitova paikka. Ja mä haluaisin, että kaikki täällä on niinku nahkaa ja sitten puupintasta, jotta ne on helppo pitää puhtaana. Tästä nahasta on huomattavasti helpompaa irrottaa ruoanjämä kuin sitten noista kangaspenkeistä. Sen takia se itse sohvakin on nahkaa. Keittiöstä kaikki kodinkoneet otin integroituna. Siinä on iso syy siinä, koska tämähän näkyy koko ajan tähän tilaa ja tietenkin sitten vähän erilaista sävyä, niin sijoitettiin toi harmaa ja sitten pikku kahvikeitin, verekeitin, mikroa ja sitten mä otin mustan hanan, sen normaali tommosen, mikä se on, kupari, joku kromin tilalle, koska se on vähän siistimpi. Se kromi oli ehkä helpompi pitää siistinä kuin toi musta ja sitten mä otin ton mustan altaan myöskin. Ja ei kai siinä muuta ihmeellistä ole. Rosteri, mustaa ja sitten valkoinen tausta sinne. Että kuitenkin silleen aika luonnolliset ja kotoisat värit. Tässä oli tarkoitus tehdä semmonen niinku koti, että vähän semmonen luksuskoti kun tänne tulee, niin tulee semmonen hyvä fiilis ja muukin. Ja sitten kuitenkin semmonen tietyllä tavalla neliöt piti käyttää todella tehokkaasti, että tääkin telkkarin mitoitus on silleen, että nutturapääkin mahtuu tänne alle syömään. Ja tää on kääntyvä tää teline, eli mikäli tää haluaa, niin tää voi vetää niinku puoli metriä täältä pihalla. Se on siellä silleen, että pystyy katsoa koko tilasta. Ja no noissa kaapeen sisällöissä nyt ei ole järin ihmeellistä pesukonetta. Sitten tässä oli ehkä semmonen isoin, mä halusin tämmösen ihan roskavaunun, että siihen on helpompi tiputtaa roskat. Ja sitten peruskuivauskaapit, viinilasit ja perusmausteet, öljyt, niin saa rastettua siellä Airbnbistä, sieltä löytyy nämä kaikki tarvittavat. Itse asiassa taisi olla pippuri, suola, sokeri ja öljy, jos sen väärin muistaa, että tämä chilimauste on mun ihan oma juttu. Koska mäkin olen täällä ollut muutaman yön, niin tullut koettua se, että tää on niinku tosi rauhallinen, hiljainen. Vaikka tuolla olisi joku pitämässä vähän isompia kemuja tuolla naapurikämpässä, niin ei tänne kuulu mitään. Pihaat sen kyllä sitten huomaa, jos siellä ulkona on, mutta ei mitään ääniä kuulu sisälle. Ja koska tää on ripausluksusta, niin täällä on tietenkin sitten laitettu kaikille vieraille valmiiksi laturit. Yksi laturi on vasta lähtenyt vieraan matkaan, mutta siinä on iPhone ja
sitten USB-C ja tietenkin sitten yövalo löytyy täältä myöskin. Parastahan tästä koko kämpässä on mun mielestä tää luonnonvalo, vaikka tää on pieni asunto, niin tässä on silti 7/4 tämmönen parveke, joka on täysin avara. Tässä näkee sitten ihan niinku pihalle asti ja tonne on tulossa nyt uimahalli ja tuohon urheilukenttään ja tuosta lähtee suoraan pururata. Tästä oli talvella kiva katsella, kun tästä oli siivoamassa, kun porukka hiihti tuossa takana olevalla pätkällä. Ne paineli tonne eteenpäin. Sitten täällä on vähän tunnelmavaloa ulkona. Nyt tietenkin kesällä ne ei ole kiinni, mutta talvella sitten yleensä pidän niitä tuossa seinässä. Ja sitten vähän tämmöstä niinku laitettu tännekin sisustusta. Totta kai tää kämppä kuumenee kesällä paljon, koska tässä on paljon ikkunaa. Niin sitten tässä on, että kaihtimet vedetty. Suomen parvekekaihdit tuli sitten laittamaan tänne tekkikaihtimet. Tää liikkuu molempiin suuntiin, että voi sitten mihin tahansa asettaa. Että tää on ihan 6/5 systeemi. Että kuitenkin tämmöiseen yhteen aukkoon niin asennettuna avaimet käteen, ne tuli mittaa ja kaikki, niin se oli joku noin 1 000 euron luokkaa. Et mun mielestä ei siinä mielessä paha, ja nyt tästä sai oikeasti yhden huoneen tähän lisää, koska tässä voi sitten vaikka pyöriä tässä suihkun jälkeen ja laittaa noin kiinni, niin ei näe sisälle. Ja sitten mikäli tää haluaa pimeäksi, tästä kun laittaa kaihtimet kiinni ja tosta laittaa kaihtimet kiinni, niin tuolla on oikeasti aika pimeät. Varsinaisesti pimennysverho ei välttämättä niin tarvittaa ainakaan, kukaan ei ole sitä valittanut. Eikä, no mäkin oon täällä nukkunut, niin mä kyllä nukun ihan missä vaan. Että ehkä se, että kova sänky ja hyvä tyyny, niin sillä pääsee jo pitkälle. Mut joo, kiitos jos jaksoitte katsoa tämän videon loppuun. Meillä on kämppä siivottu. Tänne tulee tunnin päästä seuraavat vieraat. Ja mikäli tää asunto kiinnostaa, mä laitan linkit tuohon kuvaukseen, josta pääsette sitten vuokraamaan tätä. Ja kalenteri on jonkin verran myyty sinne eteenpäin. Ja et ehkä se kertoo, että joko mä oon myynyt liian halvalla tai sitten on haluttu. En tiedä. Siellä on 39 arvostelua ja 5/5 tällä hetkellä keskiarvoja ollaan jo supermajoittajia. Ja sitten teitä kuitenkin kiinnostaa se, että minkä verran tää on tuottanut. Niin jos mä sanon näin päin, että kun se tässä asunnossa kuitenkin yhtiömaksut ja noin, niin mä sanon, että tää on tuottanut huonoimmillaan 100-150 euroa ja parhaimpana kuukautena tää on tuottanut joku 400-500 euroa. Ja siitä tietenkin pois sähköt, sitten omat siivouskulut, mitä tänne menee aineisiin ja tolleen. Mutta paremmin tuottaa kuin normaali vuokra-asunto. Ja sitten se, että mulla on nyt lähtökohtaisesti keskimääräisesti vieraatyö pyytää noin viikon verran. Että silloin alussa tein 1 yön majoituksia tänne, mutta en enää. Että siinä on vähän liian rankkaa se siivoaminen. Mä kävin ekana kuukautena täällä siivoamassa 12 kertaa, niin sitten kun työpäivien ohella tuutte tänne siivoamaan, niin ei kiitos. Että nyt mulla on tulossa tänne 4 kuukaudeksi vaihto-oppilasopiskelija Suomeen, sitten se tulee tänne asumaan ja sitten taas näitä useamman viikon majoituksia. Kiitos kun jaksoitte katsoa videon loppuun. Nähdään taas seuraavien videoiden parissa ja toivottavasti tämä innostaa teitä Airbnb-toimintaa ja mikäli kiinnostaa Airbnb, niin mä laitan myöskin linkit tuohon alapuolelle, niin tekin tienaatte siitä 2 euroa ja mä tienaan 2 euroa, jos käytätte sitä linkkiä, kun perustatte Airbnb-kämpän. Ja ei siinä kummosempaa. Kiitos T2O. Tää kaikki on mennyt hyvin. Tää kämppä on ollut kohta mulla vuoden. Kaikki on toiminut niin kuin kuuluukin ja sitten kiitos Vekelle yhteistyössä tässä kalustuksesta ja kaikesta. Että ja neuvoo vähän, että kun mulla on vähän tämmönen miehekäs tyyli muuten, niin saikohan sieltä sitä naisellista kosketusta apua siihen. Kuvaaja nauraa silmät päästä, niin ehkä me lähdetään nyt täältä pois, että vieraat pääsee tänne.